Ja tervetuloa Toronton Saalemiin tänä talvisena helmikuun sunnuntaina. Meillä on vihdoinkin vähän pakkasta ja jopa luntakin maassa. Talvi tuli vaikka vähäksikin aikaa. Ja haluan tervehtiä teitä Paavolin sanoilla Timoteukselle. 1. Timoteuskirje, 1. luku jae 2. Armo, laupeus ja rauha Isältä Jumalalta ja Kristukselta Jeesukselta meidän Herraltamme. Valitusvirret 3. luku jae 23 mainitsee tämän armon. Joka aamu Herran armo on uusi, suuri on hänen uskollisuutensa. Psalmi 23, 6. Sula hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Ja sitten Johannes 14, Jeesuksen sanat jakeesta 27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. Siis armo, laupeus ja rauha Isältä Jumalalta ja Kristukselta Jeesukselta meidän Herraltamme teille kaikille. Ja tänään on myöskin kuukauden 3. sunnuntai, ja se tarkoittaa sitä, että me erityisesti muistamme lähetystyötä. Perinteisesti 3. sunnuntai on aina lähetyssunnuntai, ja laulammekin heti tähän alkuun lähetyslaulun numero 201. Mä tahdon viestin viedä. Tämän aamun laulut on Tarjan valitsemia.
Jatkamme rukouksella. Jos jollakin teistä on kiitosaiheita, voitte nostaa 2 kättä, tai rukousaihetta voitte myöskin nostaa rukoilevat kädet Jumalan puoleen. Jumala kuulee, hän iloitsee meidän kiitosaiheista, mutta hän myös iloitsee siitä, että lapsina uskallamme kääntyä hänen puoleen rukousaiheinemme. Muistamme erityisesti tänä aamuna lähetystyötä, vaikka meillä tällä hetkellä on vain yksi henkilö kentällä, niin me voimme kuitenkin kantaa kaikkia lähettäjiä, missä tahansa he ovatkaan. Rakas taivaan Isä, kiitämme tästä päivästä, että olemme saaneet tulla sinun temppeliisi, sinun lapsinasi. Kiitos, saamme kiittää ja ylistää sinua kaikesta niistä, millä tavalla sinä olet meitä auttanut ja vahvistanut ja rohkaisut. Mutta kiitos, saamme myöskin pyytää kaikkia tarpeitamme sinulta. Kiitos, että siunaamme lähetystyötä, jota tämän seurakunnan kautta on tehty monia kymmeniä vuosia, ja siunaat lähettäjämme kentällä. Kiitos, että sinä siunaat tämän kokouksen. Sinä olet täällä läsnä sinun pyhän henkesi läsnäolon kautta. Täytät meidät ilolla ja rauhalla ja rakkaudella toinen toisiamme kohtaan ja sinua kohtaan. Annamme sinulle kiitoksia kunnian Isä Jeesuksen nimestä. Amen. Jatkamme laululla 65. Mä Jeesuksesta laulan. Armollaan kirkas
Haluan lukea muutaman sanan muistuttamaan ja rohkaisemaan meitä lähetystyöstä. Nämä sanat löytyvät Johanneksen evankeliumin 4. luvusta jakeesta 31 eteenpäin. Sillä välin opetuslapset pyysivät häntä sanoen, Rappi, syö. Mutta hän sanoi heille, minulla on syötävänä ruokaa, josta te ette tiedä. Niin opetuslapset sanoivat keskenään, lieneekö joku tuonut hänelle syötävää? Jeesus sanoi heille, minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon ja täytän hänen tekonsa. Ettekö sano, vielä on 4 kuukautta, niin elon leikkuu joutuu. Katso, minä sanon teille, nostakaa silmänne ja katselkaa vainioita, kuinka ne ovat valjenneet leikattaviksi. Jo nyt saa leikkaa ja palkan ja kokoaa hedelmää iankaikkiseen elämään, että kylväjä ja leikkaaja saisivat yhdessä iloita. Sillä tässä on se sana tosi, että toinen on kylväjä ja leikkaaja toinen. Minä olen lähettänyt teidät leikkaamaan sitä, josta te ette ole vaivaa nähneet. Toiset ovat vaivan nähneet ja te olette päässeet heidän vaivansa hedelmille. Me emme voi monikaan enää olla kylväjiä kaukaisilla mailla, mutta voimme kuitenkin kaikki olla tukemassa ja auttamassa kylväjiä kaikkialla ja myös leikkaajia kaikkialla. Voimme tukea ja rohkaista ja kannattaa rukoilemalla ja antamalla rahallisesti lähetystyöhön. Tämä on meidän tehtävämme tänäkin lähetyssunnuntaina. Ja laulamme tästä laulun 195, Kiiruhda työhön, Herra. Tämän aamun tai tämän iltapäivän ilmoitukset. Tiistai-aamuna kello 11 on jälleen sana- ja rukoushetki. Pastori Mirjam johtaa sen, mutta se on aina hyvin vaikuttava ja siunaava. Perjantai-aamuna Suomi-kodin työ jatkuu lyhyellä laulu- ja musiikki- ja sanahetkellä kello 10.15.
Ja ensi sunnuntaina jälleen 10.30 Bayview Family Church ja kello 14 Saalemin tilaisuus. Ja ensi sunnuntaina kello 18 on myös tilaisuus Suomikodilla. Se on tietysti suomikotilaisille, mutta kaikille teille, jotka pääsette sinne osallistumaan, niin olette sydämellisesti tervetulleita sinne. Sitten haluan lyhyesti muistuttaa uhraamisesta ja kymmenyksistä. Tuolla on meidän uhrikoppamme oven vieressä, mutta voitte myöskin lahjoittaa ja uhrata elektronisesti taikka sitten sillä Tithely-sovellutuksella. Se on niin helppoa nykyään ja niin kuin Mimmi on sanonut, me saamme uhrata. Meidän ei ole pakko eikä meidän tarvitse uhrata, vaan me saamme uhrata ja se antaa meille suuren siunauksen ja tietysti siunaa kotiseurakuntaamme ja Jumalan työtä. Että muistutan uhreista, se on tärkeä palvelus ja palvomismuoto Jumalan valtakunnassa. Ja tänään tietysti muistamme lähetystyötä. Kaikki nimettömät uhrit tänään menevät lähetystyöhön, mutta tänään, jos sinun sydämelläsi on lähetystyö, niin merkitse siihen, että tämä nimenomaan on lähetystyötämme varten. Sitten laulamme vielä yhden laulun, ennen kuin Mirjam Kemppainen tulee puhumaan ja lopettamaan. Laulu 49. 49. Ihmeinen Jeesus, kuningas, Herra. Pelastus
sitten pastori Memmi. Hyvää sunnuntai-iltapäivää minunkin puolestani. Kiitos. Tervetuloa Herran huoneeseen. Mua rupesi ihan hymyilyttämään itsekseni tuolla pianon takana, kun laulettiin näitä lauluja. Jotenkin nämä ihanat laulut rupesi täällä soimaan. Niin, tänään on lähetyssunnuntai. Mulla ei ole varsinaista lähetysaihetta, mutta tuli tuosta mieleen, kun Heka sanoi, että me viedään sanaa kaukaisiin maihin, mutta kuulkaa, kaukaiset maat on tullut meille. Kaukaiset maat ovat nyt täällä. Lähetystyön kuva muuttuu, lähetystyön tavat muuttuu joskus, mutta miten valtavaa meillä on, mikä etuoikeus, että Jumala on tuonut kansakunnat Torontoon ja Kanadaan. Ja täällä me saadaan tehdä lähetystyötä, elettyä evankeliumia heidän keskellä, jota me tuolla tapaamme. Monet ovat lähteneet, he ovat kokeneet kutsun mennä merten taa. Ja sitä tapahtuu vieläkin, mutta mulla on uutinen teille. Meillä kaikilla on lähetyskutsu. Ja se alkaa, kun me lähdetään noista ovista ulos. Jumala on tuonut kansat meille. Mutta me ollaan nyt jo jonkun matkaa käymässä tätä uutta vuotta 2024. Ja mä muistan viime vuonna juuri näihin aikoihin puhuneeni ihan tästä samasta aiheesta. Ja minusta tämä on sellainen, joka kannattaa, siis Raamatun kaikki teemat kannattaa toistaa. Ja ne tulee toistettua, mutta mulle tuli nyt tässä vaiheessa meidän seurakunnan elämää. Ja meillä on uudet vaiheet, uudet ulottuvuudet edessä. Ja me ollaan käymässä muutoksia läpi. Ja mä halusin viedä meidät takaisin ihan perusasioihin. Ja mun puheeni otsikko, tämän saarnan otsikko tänään on Uusi vuosi, uudet vaatteet. Uudet pukimet. Uudet haasteet, uudet toiveet, ehkä uudet lupaukset. Mutta Kristuksen seuraajina meillä on uudet mahdollisuudet. Kuulkaa tämä. Uudet mahdollisuudet. Uusi tarjous itse taivaan Jumalalta, hänen sanassaan. Nimittäin meillä on varattuna uusi vaatevarasto, uusi puvusto, jolla lähteä tähän uuteen vuoteen 2024. Luetaan kolossalaiskirjeen 3. luku, jakeet 12-14. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, lempeyteen ja pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos jollakulla on moitetta toista vastaan, niin kuin Herra on antanut teille anteeksi. Tämä on se ydin. Niin kuin hän on antanut meille anteeksi, niin antakaa tekin. Vanha käännös käyttää sanaa sävyisyyteen. Lempeyden sijaan se käyttää sanaa sävyisyyteen. Ja juuri edellisissä jakeissa Paavali on opettanut, mitä ei panna päälle. Mitkä voi mennä sinne recycling bin. Viha, kiivastus, pahuus, herjaus, häpeällinen puhe ja toisista valehteliminen. Ja 2. korintolaiskirjeen 5. luku, jakeet 17 ja 18 sanoo näin. Ja nyt tulee tämä ihana, voimallinen sana, ottakaa tämä vastaan. Jokainen, joka on Kristuksessa, on siis uusi luomus. Vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Kenelle tämä on hyvä uutinen tänään? Tämä on minulle hyvä uutinen. Uusi on tullut tilalle. Kaiken on saanut aikaan Jumala, joka Kristuksen välityksellä on tehnyt meidän kanssamme sovinnon ja uskonut meille tämän sovituksen viran.
Vanha on kadonnut, uusi on tullut sijalle. Uusi sydän, uusi mieli, uudet ajatustavat, uudet asenteet, uudet mieltymykset. Kokonaan uusiksi tehty. Ja me luetaan näistä upeista hyveistä, luettiin juuri tuolla kolossalaiskirjeessä. Armahtavaisuus, ystävällisyys, nöyryys, lempeys ja pitkämielisyys. Ja nyt tässä apostoli Paavali puhuu Jumalan valituille pyhille, siis teille, meille. Joku saattaa vierastaa, että sinusta puhutaan näin, mutta sanan mukaan tätä sinä olet. Sinä olet Jumalan valittu pyhä ja rakas. Ja ihan niin kuin Jumala puhui kolossalaisille, hän puhuu nyt torontolaisille ja kaikille teille, ketkä olette siellä ruutunne ääressä. Tervetuloa mukaan. Hän puhuu meille tätä täällä Torontossa vuonna 2024. Että mitä panna päälle? Oletko koskaan huomannut, että kun menet kaapillesi ja aprikoinut, että mitä sieltä panisi päälle, niin mitä siinä on, että sunnuntai-aamuna ei meinaa löytyä mitään? Ei mulla ole mitään, mitä panna päälle. Hyvät uutiset. Meille Kristuksen seuraajille on varattu mitä kaunein ja sopivin puvusto. Kaunein ja sopivin. Ja nyt on kysymyksessä laatu, ei määrä. Nyt ei ole kysymys mistään halpahallin kamasta, vaan kalliilla hinnalla ostetulla. Amen. Kalliilla hinnalla ostettu. Tämä meidän uusi luomus, meidän uusi elämä Kristuksessa. Ja vain 5 vaatekappaletta kuuluu tähän, plus se tärkein, se vyö. Mitkä ne oli? Sydämellinen armahtavaisuus, ystävällisyys, nöyryys, lempeys tai sävyisyys ja pitkämielisyys ja vyönä rakkaus. Rakkaus pitää kaiken koossa. Rakkaus täydentää sen puvun. Ja meidän osuus on panna ne päälle, valita olla Kristuksen kaltainen pyhässä hengessä. Tiesitkö, että se on valinta? Joka aamu, kun mä herään, mulla on valinta. Haluanko mä pyhän hengen kautta olla enemmän Kristuksen kaltainen tänään kuin eilen? Valitsenko minä panna nämä päälleni? Käydään nyt tätä taivaallista komeroa tästä läpi. Ensimmäinen vaatekappale, sydämellinen armahtavaisuus. Ja vielä tarkemmin sydämen hellyys, siis hellä sydämisyys. Eikö toi ole ihana sana? Hellä sydäminen ihminen on niin perin juurin kaunis. Ja hänen lähellään on hyvä olla, ihan niin kuin Jeesuksen. Ei niin, että ylös siitä ja töpinää töppöseen, mitä sä siinä ruinaat, kuson kuinka sen petinsä petaa. Jeesus ei puhu näin, eikä tule meidänkään. Nimittäin muinais-Lähi-idässä, jossa Jeesus eli ja toimi, oli hyvin armoton kulttuuri. Sairaat ja vanhat olivat joutavia ja armottomia. Ja henkisesti ja mieleltään sairaat joutuivat kauhistuttavien toimenpiteiden uhriksi. Nyt ymmärrätte, mitä varten tämä sanoma hellyydestä ja hyväsydämisyydestä oli niin tärkeää sille kansalle. Heidän piti kuulla, että on eri tapa elää yhdessä, on eri tapa käsitellä toisiamme. Ja Kristuksen evankeliumi, rakkauden ja armon evankeliumi muutti kaiken. Se käänsi kaiken päälailleen. Kun sairaat ja vanhat olivatkin arvon ansaitsevia, kun heillä oli arvoa ja tehtävää ja heitä kunnioitettiin. Ja kun henkisesti ja mieleltään sairaat hoidettiin ja heitä kunnioitettiin. Tätä toi Kristuksen evankeliumi siihen kulttuuriin ja se tuo sen tähän päivään, vuoteen 2024. Kuinka?
koska tällainen Jumala on. Voisiko tuohon jo sanoa aamenen? Tällainen Jumala meillä on. Ja kun me olemme Kristuksen kaltaisia, tämä huokuu meistä. Olla uusi luomus Kristuksessa tarkoittaa olla helläsydäminen. Tämä on olennaista sille, jossa asuu Jumalan henki. Mä sanon tämän uudestaan. Olla uusi luomus Kristuksessa tarkoittaa olla helläsydäminen. Tämä on olennaista sille, jossa asuu Jumalan henki. Mikä ihana vaatekappale. Toinen vaatekappale, ystävällisyys ja hyvän tahtoisuus. Mä olen harvemmin kuullut tästä puhuttavan, että Jumala olisi ystävällinen. Suomalainen Raamatun käännös ei hyvin paljon käytä, mutta englanninkielisessä käytetään hyvin paljon the kindness of God, the loving kindness of God. Jumala on ystävällinen, sovinnollinen, hyvän tahtoinen. Ja Jumalan sana ja Jeesuksen esimerkki ilman muuta todistaa tämän todeksi. Koska eikö ole vaan totta, ainakin omalla kohdallani, että ei tämä ihan luontaista minulle aina ole. Kuinka se onkin niin paljon helpompi olla tuima ja ankara, ja vaativa ja tuomitseva. Arkkipiispa Trench, joka oli yksi Oxford-sanakirjan tuottajista, sanoi näin. Se alkuperäinen kreikan sana oli ihana sana ihanalle ominaisuudelle. Ystävällinen ja hyvän tahtoinen. Se sana huokui kaikkea ihanaa. Eikö se olisi jotenkin niin mahtavaa, kun me lähdettäisiin täältä Toronton Salem ja kaikki Pohjois-Amerikan seurakunnat, lähdettäisiin Herran huoneesta sunnuntaille ja mentäisiin tuonne maailmaan. Ja siellä sanottaisiin, voiko ihania ihmisiä? Voiko lempeitä ihmisiä? Niin hyvän tahtoisia ihmisiä. Nimittäin tätä maailma kaipaa. Ja tällaiselle maailmalla on nälkä. Tuolla elämä on niin tiukkaa ja rankkaa. Viedään me jotain täysin vastakohtaista sinne. Ja mikä vielä erikoisempaa, tämä ystävällisyys ja hyvän tahtoisuus on yksi hengen hedelmistä. Se on todiste Jumalan elämän täyteydestä ihmisessä. Ai joo, se henkilö on uskovainen. Mistä tiedät? No kun hän on niin hyvän tahtoinen. Ja hän on lempeä ja sävyisä. Täytyy olla uskovainen. Roomalaiskirjeen 2. luku 4. jae sanoo näin, kun puhutaan Jumalan itsensä ominaisuuksista. Vai halveksitko hänen hyvyytensä, kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta? Englanninkielinen käännös, joka on lähempänä alkuperäistä, käyttää sanaa kindness. Niin ihana sana. Olla uusi luomus Kristuksessa tarkoittaa olla hyvän tahtoinen, sovinnollinen ja hyvä. Ai, kun kaunis vaate. Alkaa tämä puku näyttämään niin Jeesuksen kaltaiselta. Ja nyt 3. vaatekappale. Ja nyt rupesi mulla vähän kiristymään. Ehkä tekisi mieli panna se vaate takaisin sinne hengariin. Koska tämä ei ainakaan ole suosittua tavaraa nykykulttuurissa, se pantaisi heti alennuskonttiin, nimittäin nöyryys. Tämän päivän mottohan on minä itse, minä, minun, minulle. Minä ensin, minä voitan, minä olen se paras, se epäpyhä kolminaisuus. Minä, minun, minulle. Olla nöyrä oli täysin torjuttu ajatus muinaiskreikassa. Niin voitte kuvitella, mikä kohu siitä syntyi, kun Paavali rupesi saarnaamaan nöyryydestä kreikkalaisille.
koska nöyryys oli yhtä kuin heikkous ja voimattomuus ja velttous ja saamattomuus. Ja se oli jopa närkästyttävää, muka nöyrä. Kunnes Jeesus astui areenalle ja käänsi heidän arvot päälailleen. Kristuksen evankeliumi teki nöyryydestä uskon elämän pilarin. Mä sanon tämän uudestaan. Kristuksen evankeliumi teki nöyryydestä uskon elämän pilarin. Kuinka? Jeesuksen esimerkin kautta. Luetaan nämä ihanat sanat Filippiläiskirjeen 2. luku, jakeet 5-8. Olkoon teillä se mieli, joka Kristuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti. Aina ristin kuolemaan asti. Kenen sydän ja sielu sanoo tänään, halleluja, kiitos Jeesus, aamen. Näin ollen, niin kuin Jeesus, joka palveli ihmiskuntaa kuolemaan asti, niin tulee meidän, hänen omiensa, palvella häntä ja toisiamme kaikessa nöyryydessä. Mitä tämä tarkoittaa jokapäiväisessä elämässä? Kilpailla toistemme kunnioittamisessa, niinhän se sana kehottaa. Kuvitelkaa, kuinka työpaikat muuttuisi, jos tämä olisi valloillaan. Kuinka perhe-elämäkin saattaisi muuttua, jos tämä on valloillaan. Tämä muuttaa kaiken, koska tämä on olennainen osa Kristuksen evankeliumia. Roomalaiskirjeen 12. luku jae 10 sanoo, olkaa veljellisessä rakkaudessa helläsydämisiä toisianne kohtaan. Toinen toistanne kunnioittamisessa, kilpailkaa keskenänne. Siitä tulee sellainen hauska kuva. Kuvitelkaa, miten asiat muuttuu. Tämä on valtava salaisuus. Tätä on seurakuntaelämä. Tätä on Kristuksen kaltaisuus. Ja tuon vaatteen kyllä huomaa maailmakin. Koska se on niin täysin sen arvojen vastaista. Eikö vaan? Sitten tullaan seuraavaan 4. vaatekappaleeseen. Lempeys. Minun mummillani, Helmi-mummilla, oli niin lempeä katse. Kun hän katsoi päin, niin se ihan huoku lempeyttä. Sitä sanaa on vaikea määritellä, mutta sen tietää, kun se tulee kohdalle. Lempeys. Ja taas tuli vastaan hyve, joka ei ole suuressakaan suosiossa nykypäivän kulttuurissa. Mutta taas on kerran hyvä muistaa, että lempeys ei ole yhtä kuin hempeily, eikä heikkous, taikka selkärangattomuus. Ei. Pyhän hengen vaikuttama lempeys kielii rautaista vahvuutta. Tämä on niin sanottu paradoksi. Lempeys johtaa rautaiseen vahvuuteen, koska sen myötä voitetaan vaikka mitä. Lempeä ihminen on vahva ihminen, joka hallitsee itsensä joka tilanteessa. Erinomainen esimerkki on Mooses. 4. Mooseksen kirjassa luku 12 jae 3 sanotaan Mooseksesta näin. Mooses oli kuitenkin hyvin nöyrä ihminen, nöyrempi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. Mutta mikä oli erikoista hänessä, oli, että Mooseksessa nöyryys synnytti lempeyttä ja myös sitä rautaista vahvuutta. Ja mikä todistaa tämän? Muistatte sen tarinan, kun Mirjam ja Aaron olivat juuri parjanneet Moosesta. Hänen uuden vaimon kuullen vielä. Ja häpäisseet hänet. Mutta Mooseksella oli lempeyden aikaan saama rautainen itsehillintä. Ja hän nöyrästi antoi heidän sanojen mennä ohi. En mä tiedä teistä, mutta kyllä toi välillä on vaikeaa. Antaa niiden sanojen vaan mennä ohi.
lempeys, lempeä sydän saa tämän aikaan. Muutkin tilanteet todistavat, että Mooses toimi määrätietoisesti ja pystyi olemaan raudan luja ja jopa kiivastumaan tarpeen tullen, mutta aina höystetty nöyryydellä ja lempeydellä. Mikä mahtava johtajuuden yhdistelmä. Mutta hän kasvoi itse hillintään johtajuudessaan, eikä kokenut tarvitsevansa taistella ja puolustaa itseään kaikesta. Tämä on ollut mun elämässäni yksi niitä hyvin vaikeita Jumalan kouluja. Kun niin mielelläni ja niin hanakasti mielelläni puolustautuisin. Mutta minulla ei olekaan sitä oikeutta. Mutta minulla on oikeus panna päälle lempeys ja nöyryys. Ja Mooses antoi Jumalan hengen olla kontrollissa. Ja viimeinen vaatepala ennen sitä vyötä. Ja tämä taas vähän nipisti minua, te jotka tunnette, tiedätte, että tämä nipisti. Kärsivällisyys. Pitkämielisyys loukkauksen ja hyökkäyksen edessä. Ai, mites tämä nyt menee? Mutta tämä onkin hengen hedelmä. Jos Pyhä Henki toimii meissä, me olemme kärsivällisiä. Mä sanon tämän uudestaan ja nyt tämä sana kuuluu Mirjamille. Jos Pyhä Henki toimii minussa, minä olen kärsivällinen. Olennaisesti kärsivällinen Pyhän Hengen työn kautta. Nyt älkää väärin ymmärtäkö. Tämä on paljon enemmän kuin pitkää odottamista tai koetelmusten kestämistä. Ja se ei ole passiivista antautumista tai luovuttamista. Kärsivällisyys on aktiivinen usko Jumalaan ja hänen mahdollisuuksiin. Mä sanon tämän uudestaan. Kärsivällisyys on aktiivinen usko Jumalaan ja hänen mahdollisuuksiin. Se on Jumalaan ja ihmisiin kohdistuvaa. Tämä voi muuttaa kaiken, joka elämän alueella. Mutta tässä Jumalan vaatevarastossa on jotain erikoista. Näitä vaatekappaleita voi ainoastaan pitää yhteisössä. Ihmisten seurassa, ihmissuhteissa. Niitä olisi paljon helpompi pitää yksistään, eikö vaan? Munkin on paljon helpompi olla kärsivällinen kotona, jos siellä ei ole ketään muita. Ootko huomannut? En minä teistä tiedä. On paljon helpompi ajatella myötätuntoa kuin elää sitä. Ja on ihan varmasti paljon helpompi olla hyvän tahtoinen, kun ei ole ilkeitä eikä keljuja ihmisiä ympärillä, eikö vaan? Meidän kristillisyys eletään ihmisten seurassa. Se eletään seurakunnassa ja se eletään yhteisössä. Siellä meidän kristillisyys eletään. Koska loppujen lopuksi kristityistä tulee parempia kristittyjä yhteisössä. Mä sanon tämän uudestaan. Meistä tulee paljon parempia uskovaisia, kun me ollaan yhdessä. Koska siellä koetellaan meidän hengellisyys ja kristillisyys. Perheissä, seurakunnassa, työpaikalla, tuttavapiirissä, missä elämä sykkii ja hiki virtaa. Siellä tämä meidän uusi puvusto pääsee puhumaan jotain valtavaa Jumalasta. Näin ollen, pukekaa yllenne on käsky tehdä nyt ja jatkossa. Ja mikä on näiden pukimien ihmeellinen seuraus? Jae 13 sanoo, kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi. Jos jollakulla on moitetta toista vastaan, niin kuin Herra on antanut teille anteeksi, niin antakaa tekin. On sanottu, että ratkaisematon loukkaus johtaa katkeruuteen ja rikkoontumiseen. Pystymmekö me tähän itsessämme? Emme todella.
Se on pyhä henki, Jumalan henki, rakkauden henki, joka saa tämän aikaan. Mutta anteeksi antaminen on seuraus Kristuksen elämästä meissä. Se on pyhän hengen työ. Halleluja. Eikö helpottanut? Katsokaas, seurakunta on juuri se paikka, jossa me opetaan kärsimään toinen toistamme rakkaudessa. Eräs henkilö aikanaan totesi, että seurakuntaelämä olisi niin paljon helpompaa, jos ei olisi ihmisiä. Mutta sitten se ei olisikaan seurakunta, eihän. Ketä varten Jeesus kuoli? Ihmisiä varten. Ketä varten Jeesus kuoli? Seurakuntaansa varten. Ketä varten Jeesus perusti seurakunnan? Ihmisiä varten. Ketä Jeesus yhtenään muuttaa hänen kaltaisekseen? Ihmisiä. Halleluja. Ja siihen kuulutte sinä ja minä. Ja nyt se viimeinen, kaikkein tärkein vaatekappale. Rakkaus. Se vyö, joka pitää koko asun koossa ja päällä. Rakkaus ylittää kaiken. Ja nyt kuulkaa. Rakkaus ylittää kaiken. Uskon, opin, vakaumukset ja jopa totuuden. Totuus ilman rakkautta on häijyä. Totuus rakkauden kautta muuttaa kaiken. Rakkaus ylittää kaiken. Se pitää kaiken koossa, koska ainoa meille tärkeä totuus on Johannes 3:16. Amen. Tätä ainoata totuutta tulee meidän julistaa. Ja nyt julistetaan se yhdessä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ja se alkaa jo täällä. Tämä on se yksi ainoa totuus, jota meidän tulee pahdota ja hehkuttaa, jos me nyt sikseen ruvetaan. Koska tämä vyö sitoo kaiken muun yhteen. Mitä Paavali näissä jakeissa sanoo? On mahdollista, että minulla on joitakin vaatekappaleita ilman rakkautta. Mutta on täysin mahdotonta, että minulla olisi rakkautta ilman niitä. Mä sanon tämän uudestaan. Ottakaa tämä vastaan ja miettikää hetki. On mahdollista, että minulla olisi joitakin näitä vaatekappaleita ilman rakkautta. Mutta on täysin mahdotonta, että minulla olisi rakkautta ilman niitä kaikkia. Tässä meille evästä ja mietittävää pyhässä hengessä tälle viikolle. Koska ilman tätä vyötä, ilman rakkautta, kaikki putoaa päältä. Ja näin pysyvät, sanotaanko yhdessä, usko, toivo ja rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Suurin niistä. Se on se vyö, joka pitää kaiken koossa. Se on niin kuin sanotaan, se piste siihen iin päälle. Se on mikä sitoo kaiken yhteen. Halleluja. Halleluja. Tässä kun huomenna vietetään Family Day, perhepäivää, ihan hyvä ajatus, niin mulla on hyvin paljon sydämelläni ja meillä oli ihana alttarihetki tänä aamuna PFC:ssä, kun me kaikki tultiin eteen. Ja uudelleen luovutettiin meidän perheemme, meidän lapsemme Jeesukselle. Rededicated them to Jesus. Mä katson tätä huonetta ympäri. Monilla teillä on perheitä, on lapsia, mutta on myös ihmisiä, jotka ovat yhtä kuin perhettä, ovat yhtä rakkaita.
jonka puolesta te kannatte taakkaa, jonka puolesta te rukoilette kyynelin, jonka puolesta te ehkä kannatte hätää. Tänään, kuulkaa, rakkaat ystävät Saalemissa, meillä on ihana tilaisuus tuoda heidät kaikki ristin juureen uudestaan. Eikö vaan? Kuka on mukana? Kuka lähtee tähän tänään? Tuot rakkaasi, tuot tyttäresi, tuot poikasi, tuot lastenlapsesi, tuot puolisosi, tuot rakkaasi, tuot veljesi, tuot sisaresi ja tuot heidät uudestaan Jeesuksen armon alle ristin juureen. Kuka haluaa tänään tehdä uudelleen liittoutua? Amen. Amen. Luottaa hänelle, joka rakastaa heitä paljon enemmän kuin me ikinä voitaisiin. Kuule, jonkun tarvii kuulla tämä. Jeesus rakastaa sinun tyttöäsi vielä enemmän kuin sinä rakastat. Jeesus rakastaa sinun poikaasi vielä enemmän kuin sinä rakastat. Etkö luovuttaisi uudestaan? Isä, tässä on minun rakkaani. Tässä on minun rakkaani. Ota heidät, siunaa, paranna, tee uutta. Amen. Amen. Saanko mä pyytää teitä seisomaan kanssani? Mä en pyydä teitä tänne eteen, ellet sinä tarvi ja halua tulla. Mutta voisinko mä ehdottaa sellaista, että pantas kädet kaikki näin, ihan tähän eteen näin. Ei tämä mikään muotomeno, eikä tämä mitään poppakonstia ole. Mutta pistät kätesi ja olet asennossa vastaanottaa Jumalalta siunaus sinun perheellesi ja sinun lapsillesi ja läheisellesi. Ollaan ihan hetki tässä hiljaa. Sä voit vaikka kertoa Jumalalle, ihan omalla äänelläsi, kertoa Jumalalle heistä. Sanoa, Herra, tässä mä olen uudestaan. Tässä mä olen. Tässä on minun rakkaani. Tässä on minun rakkaani. Ota, paranna, pelasta, tee uutta. Vedä luoksesi rakkaudessa. Kiitos Jeesus. Rakkauden henki nimittäin luo uutta. Rakkauden henki. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Jeesus, kiitos. Jeesus. Herra, me emme tiedä, mutta sinä tiedät. Herra, me emme osaa, mutta sinä osaat. Herra, me olemme vajavaisia, mutta sinä olet täydellinen. Ja näin me tullaan nyt yhdessä perheenä sinun eteesi. Ja laskemme itsemme ja rakkaamme. Herra, sun ristisi juurelle. Kiitos Herra, että tänään sieltä vuotaa rakkaus ja armo meidän elämään, meidän perheen elämään, Herra. Kiitos, että sinä luot uutta, Pyhä Henki. Sinä teet eheätä siellä, missä on rikkoontunutta. Herra, sinä parannat haavat. Jeesus. Ole ylistetty ja kiitetty, Jeesus, tänään sun pyhässä nimessä. Kiitos Herra, että sun veri puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Hallelujaa. Kiitos Herra, että ristin työ on täydellinen. Jeesus. Kiitos Jeesus, että kun sä huusit, se on täytetty.
Herra, sinä todella veit päätökseen kaiken sen, mitä varten sinä synnyit ja mitä varten sinä kuolit. Hallelujaa. Kiitos, Herra. Suo meille tänään se armo ja se rohkea henki, Herra, luovuttaa kaikkemme sinulle, koska sinä olet luotettava. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Jeesus, kiitos. Otetaanko yhdessä ihan ulkomuistista tämä maksettu on velkani mun. Henkesi on voimani mun. Maksettu on velkani mun. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. Henkesi on voimani mun. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. Luonasi on kotini mun. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. Ylistys olkoon ristiinnaulitun. Amen. Amen. Olkaa siunatut Jeesuksen nimessä. Olkaa siunatut. Hyvää päivän jatkoa ja viikon jatkoa.